Eduskuntatalon pylväitä töhrittiin toissa viikolla. Osallisena tässä oli ympäristöliike Elokapina. Voiko liike jatkaa toimintaansa? Verkkouutisten asiakysymys videohaastattelussa poliisiylijohtaja Ilkka Koskimäki. Sisäministeri Lulu Ranne väläytti mediassa jo ympäristöjärjestö Elokapinan lakkauttamisen selvittämistä. Käytännössähän tämä edellyttäisi sitä, että tästä pitäisi nostaa kanne, josta yhtenä keskeisenä toimijana on poliisihallitus. Poliisiylijohtaja Ilkka Koskimäki, te johdatte poliisihallitusta. Pitäisikö Elokapina lakkauttaa? No, poliisihallituksella on tässä toimivalta ja me tietysti kerätään tällä hetkellä tietoa ja Peilataan toki siihen mahdollisuuteen, että tämmöinen lakkauttamiskanne on arvioinnin kohteena. Se on meidän työkalupakissa, mutta nyt on keskeistä se, että me kerätään tähän asiaan tietoa ja arvioidaan sitä, että onko tämä yhdistyksen toiminta oleellisesti laivastaista. Milloin tämä arviointi on mahdollisesti valmis? No, en tämmöistä ajankohtaa tähän tai arviointiaikaa aseta, vaan me kerätään tietoa. Ja nyt on erityisen tärkeää se, että kun Helsingin poliisissa on menossa tämä esitutkinta koskien eduskuntatalon törkeää vahingontekoa, eli siitä saamme mahdollisesti lisätietoa. Ja siinä myös sitten tutkitaan ja selvitetään sitä, onko tässä minkälainen rooli yhdistyksellä tai elokapinalla tai jollain muulla järjestöllä. Eli asia on nyt selvityksessä ja ette vielä halua suuntaan tai toiseen arvioida lopputulosta? Ei tietenkään lopputulosta voida arvioida, vaan tiedonkeruuvaihe on tällä hetkellä menossa. No edeltäjänne Seppo Kolehmaisen kaudella poliisihallitus tosiaan nosti kanteen uusnatsijärjestö Pohjoismaista vastarintaliikettä vastaan tai sen lakkauttamiseksi ja vuonna 2020 hän korkein oikeus päätti, että tämä järjestö on lakkautettava. Miten te suhteutatte elokapinan ja tämän pohjoisen vastarintaliikkeen toimintatapoja keskenään? No en lähtisi tässä selvittelyn vaiheessa näitä eri järjestöjä vertaamaan toisiinsa, vaan tämä työ tehdään itsenäisesti poliisihallituksessa ja yhteistyössä sitten muiden poliisiyksiköiden kanssa. Eli kuten sanoin, niin tämä tiedonkeruu ja sen analysointi on keskeisessä roolissa. Ette lähde arvioimaan sitä, että, että olisiko riittäviä perusteita vastaavasti lakkauttaa? Ei, vaan tämä tulee meidän tehtävän kautta, eli koska poliisihallituksella on toimivalta tässä asiassa, niin tietysti tämmöisen tapahtuman jälkeen meidän täytyy sitä asiaa selvittää ja kerätä tietoa ja katsoa, että onko tämmöinen perusteet tälle lakkauttamiselle olemassa. Eli emme siitä myöskään lähde etukäteen sitten kertomaan ja ilmoittamaan, jos, jos tämmöiselle linjalle lähdetään. Miten tämä tieto sitten tulee julkisuuteen? No jos spekuloidaan sitä, että tämmöinen kanne tulisi, niin sehän tulee tietysti sitten haastehakemuksella käräjäoikeuteen. Ja oikeuden arvioitavissa on sitten se, että täyttyvätkö edellytykset? Kyllä. No, mitä mieltä olette siitä, voiko elokapinaa kutsua rikollisjärjestöksi? No, en lähtisi keskustelemaan siitä, että miksi kutsutaan, vaan, vaan me arvioimme näitä tapahtumia ja tässä on kuitenkin erilaisia yhdistyksiä mukana ja kuten sanoin, niin näiden yhdistysten toimintaa tulee arvioida vähän niin kuin irrallaankin sitten näiden yksittäisten henkilöiden toiminnasta. Eli kun esimerkiksi mielenosoituksia on, niin siellä usein poliisi joutuu puuttumaan yksittäisten henkilöiden toimintaan ja käyttäytymiseen. Ja vastaavasti sitten arvioidaan sitä, että millä tavalla joku tietty yhdistys toimii. Eli onko toiminta oleellisesti lainvastaista. Kyllä, ja nämähän ovat niitä perusteita sitten, että Kyllä. miten voidaan sitten arvioida, koska on tietysti Suomessa korkea kynnys lakkauttaa yhdistyksiä. Näin on. No tota, palataan vielä noihin elokapinan mielenilmauksiin hetken päästä, mutta otetaan vielä koppia tästä toissa viikolla tosiaan eduskuntatalon näitä pylväitä töhrittiin varhain keskiviikkoaamuna. Missä tilanteessa olitte, kun kuulitte tästä ja mikä oli ensireaktio? No, olin itse asiassa Europolissa poliisiylijohtajien tapaamisessa ja sain tästä poliisikommentteja liukulta tietoa, että minkälainen tapahtuma tässä on kysymyksessä. Ja koneisto toimi automaattisesti, eli, poliisi tuli paikalle, teki kiinniotot ja aloitti sitten esitutkinnan törkeästä vahingonteosta. Eli järjestelmä toimi niin kuin kuuluu toimia. No, mitä itse ajattelitte tai mikä oli se tuntuma, kun kuulitte tästä No tässä ei oikeastaan tarvi ajatella muuta kuin sitä, että on tärkeää, että asiat selvitetään ja katsotaan, että mitä on tapahtunut. No poliisi on joutunut aiemminkin puuttumaan elokapinan toimintaan näissä mielenilmausten yhteydessä viimeksi esimerkiksi siellä Länsiväylällä. Miten suhteutat tätä eduskuntatalon pylväiden töhrimistä näihin aiempiin? Ylittyykö tässä nyt joku kynnys, mitä aiemmin ei ole tapahtunut No nyt tietysti täytyy edelleen palata siihen, että onko tässä elokapina taustalla ja mitkä ovat ne järjestöt tai yhdistykset, mitkä. Onko niiden toiminnassa tehty tämä törkeä vahingonteko? Eli se on se selvittelyn alla oleva asia. Mutta ylipäätään perinteisesti nämä elokapinan mielenilmaukset, mielenosoitukset ovat kohdistuneet liikenteeseen, eli on aiheutettu liikennehaittaa. Ja näihin tietysti poliisi on joutunut puuttumaan, eli meidän tehtävänä on puuttua rikolliseen toimintaan. Ja ollaan nähty, että on laitonta toimintaa estää liikenne. Usein elokapinan toimijoilta puuttuu se ymmärrys muiden perusoikeuksista, eli myös tienkäyttäjällä on yhtä lailla perusoikeus käyttää sitä tietä ja liikkumisvapaus. Eli nämä perus, Oikeudet ovat siinä mielessä tasa-arvoisia, eli poliisin täytyy huolehtia kaikkien perusoikeuksien toteuttamisesta. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.